kotiin. Ja vaikka saa terveisten ruumiita ja ruumiin osia. Ja kaikki hyökkäiset kimppuuni ja silloin rupesin näkemään punaista. Kun se lakkasi, olivat siellä vieressäni edessä ruumiin. En voi mitään, pääsin ne vain nitraateen. Rambo, sinun seuraava tehtäväsi on estää terrorista ampumasta Losin osista New York City. Sinut tiputetaan 3 kilometrin korkeudesta. Onnea matkaan. Kiitos. Taidan ottaa aseeksi AK-47. Onneksi olkoon, Rambo. Suoritit tehtävän onnistuneesti. Palkkioksi saat maailman parhaimman käsiaseen, jolla voit myös räkittää yläkerrassa riehuvat terroristit. Voin auttamaan sinun myöhemmin. Kiitos. Nykyajan nuoria. Minä muutun hulluksi, jollen pääset luppaamaan. Multa menee järki, jos sen heti lähdet tansaamaan. Humpassa on taikaa, humppa ruman naisen kaunistaa. Humpassa on voimaa, humppa nuorkaisen vanhentaa. Yhtä jalkaa, tulkaa tanssaamaan heti paikallaan. Puvun lahkeet kipinöi, ei jalat maata kosketa. Hihat sylkee salamoita, tunnelma on katossa. Tulee valomerkki, mutten siitä piittaa tanssaan vaan. Kasvaa siivet selkään, monon kuva takamuksessa.